Me piti ampua se jostakin tuolta, missä noin kaksi noin on noin vihreillä tuolla. Kuuleekohan reiseri noin tosta seinän läpi? Varmaan se on kuulee. Juuso ja keskimies, siitä kohdalta piti ampua. Nyt heittää reiseri granu yli, joo. Yli meni. No, nyt lähti kuin. Meni vaan tosi pitkälle. Siviili kuolee. Kuinka räjäytyspanosta tohon? Joo, taitaa olla rakennella. Mitä vittu? Eikö se kaatu aina? Ei se laittaa tikkaat siihen. Se vetää tikkaat ja... Eikö pommi? Demo. Ai, se on ihan laatu. Sitten tolleen tois pitänyt tehdä heti. Nyt tuli granu siihen vittu. Ei näykään mitään. Mitä vittua? Räjäytä sinä sekin pelle. Juokse Paavo. Ei se räjäytänyt. Se laittoi varmaan tota ajasta. Varmaan taimarilla, että jos ite kuolee. Ei. Ei vittu. Tuo munaton sarki, nyt joku juoksee siihen ihan innossa. Ei pääs. Varmaan oli hyvin pettynyt ilme. Luultavasti. Mitä noin neljä innoa tekee tuolla? Kuikilla on ennenkin ollut vähän jopa onnea noitten pomojen kanssa. Meillä oli ihan täysiä satseleita siellä, mutta mä ajattelin, että niinku... Aitan nyt tohon kylkeen vai posata, mutta ei. Telekkaa. Tuhoutumattomia seiniä. Kato nyt reikä tohon ja kiipeilee tohon noitten heskojen päälle. Sitten klitsaatte väliin ja kuoli. Jep. Ei, kyllä se pääsee tossa nousee, usko pois. Tossa itse asiassa aika nerokas paikka nousta. No se kuolee viimeistään sitten siihen, kun se hyppää alaa. Ei mitään. Eikä kato, kun se pystyy, kyllä se joo, pääsee niin pikkustiin. Joo. Totta. Nyt täällä heittäis granaatteja vähän perään. Voisko joku kertoo näppäyhdistelmään tähän kiipeään seuraavaksi? KPV. Eiks pahi tiiä? Ei. Se löysi kartasta väriä. Nyt se kuolee nyt. Vittu! Mikä sieltä tuli? Ai ai ai. Vittu! Ois, tosta ois päässy ihan hyvin kiipeään. Niin olis. Katottiin just. Kuikin Donkey Kongi kävi siinä. Vittu mikä antikliivaksi, ettei tumuurille käynyt mitään jätkä räjäytti. Joo, se oli pikkasen, se oli niinku fuck. Tosta vittu, eka tuolla saksilla aita helvettiin, sitten usko pommi vielä. Usko pois, niin laseri ja kumppanit heittää vielä toisiansa käsikranaateilla tässä. Ihan ruo... Onks noissa jotkut loputtomat ammukset noissa laadunnoissa? Ei, ei niissä bokseissa oo mitään. Jäikö nyt sisäpuolella? Maatissa on positiivinen.